korjaamon omien tuotteiden perustaminen. Kustannusarvio korjaamon omat tuotteet. On kahdenlaisia tuotteita kustannusarvio-ohjelmistossa. On vapaita tuotteita, jotka on töitä esimerkiksi. Ne voi olla toki muitakin, mutta kuten auton pesua, ulkopesua, renkaiden tasapainotusta ja niin edelleen. Autodata-tuotteet, tästä näkyy hyvin esimerkkinä, eli ne on moottoriöljyjä, yleensäkin kemikaaleja, jotka autodata ehdottaa vaihdettavaksi määräaikaishuoltoon tehdessä. Tuotteiden perustaminen tapahtuu siten, että painetaan lisää uusi nappia, laitetaan tuoten numero, perustetaan vaikka renkaiden tasapainotus, RTP, vuotemerkkiä, mutta ei varsinaisesti ole, pannaan tuotekuvaukseksi, että renkaiden tasapainotus. Ja pannaan hinnaksi vaikka 5 €. Ja vihreästä oikein merkistä hyväksytään. Tehtyjä tuotteita pystytään käydä muokkaamassa painamalla tuotennumero, jolloin sama ikkuna aukeaa ja voidaan lisätä esimerkiksi tuotennumero. Ja hyväksytään. Voidaan toki poistaakin, jos tarve niin on. Autodata-tuotteet perustetaan hieman eri lailla, eli sama lisää uusi nappi, mutta aina pitää valita autodata-tuote, tuoteryhmä, mihin se tuote perustetaan. Jos perustetaan esimerkiksi moottoriöljy, niin valitaan listasta moottoriöljy. Tuoten numero on 5 50. Tuotemerkki vaikka Mobil, kaupunkiformula. Pannaan tuotekuvaukseen yleisöljy ja litran hinta. Laitetaan 6 €. Ja hyväksytään vihreästä, jonka se tuli omalle riviin. Samalla lailla rivejä pystytään käymään valitsemassa tuotenumeroa painamalla, jolloin pystytään muokkaamaan jo perustettua tuotetta.